No niin, viikon joukkue 23 viikolle 7. Moni varmaan ihan tähän alkuun on varmaan ihmettelyä, että viikon jengivideo pahasti myöhässä. Kamalaa, mutta ei tässä mitään ihmeellisiä. Katsotaan, mitä täältä tuli tän viikon aikana. Yhteensä 69 korttia. Ootteko se tosissaan? Gold Rare 18, Silver Rare 11. Joo, eli sen takia, ja sitten tuolla on vielä Legends 3. Niin, kun tuli näitä ihan uusia kortteja sisältöpäivityksen myötä, niin menin vähän koko sekasortoon koko mesta täällä, kun ihmeteltiin, että siitä ei tullut edes virallista lausuntoa EA:lta, että keitä kaikkia uusia kortteja niistä kultaa ja hopea pelaajia sitten tuli edes tänne huttiin. Mutta ystävämme entinen YouTuber, tai no on se jossain suhteessa nykyäänkin kai, mutta EA:n työntekijä Flopfish laittoi Twitterissä ihan kokonaisen listan tästä, että keitä kaikkia uusia pelaajia oikein tuli. Ja loppujen lopuksi edes kaikki tietonsa suoraan EA:lta tyyliin saava Hutheadkaan ei ole saanut päivitettyä edes näitä pelaajia. Eikä myöskään Hut Plaza ole kuin yksi näistä, jotenka näin olen videolla tai tämmösti kokonaisuudessaan tää lista ja nää pelaajat ja niitten tiedot kai ne löytyy sitten tästä videosta. Mutta kaiken kaikkiaan noi legendat tuli sitten ihan oma lukunsa, eli Hut sai 3 uutta legendaa. 2 jotain Toronto-äijää ja Rowney kuudestaan. Samalla pelaajakuvalla kuin aikaisemminkin. Onko yllätys? Ja jälleen kerran, että pelaajien statsit on semmosia, että 92 Rownick. Se oli 88 kokonaisuus, kun se viimeksi oli NHL 14. Elikäs joo, on vähän tullut näköjään lisää sinne niin. Ja toi Wendell Clarkin pelaajakuva, niin eikö ne parempaa taas löytänyt? Ja toi Curtis Josephin kuva on suoraan NR10. Onkohan se statsitkin NR10? Mä nyt en osaa näistä legendoista sanoa sen ihmeellisempiä. Toi Wendell Clark on varmaan ihan ok hyvä, paitsi että se on vähän pieni kokonen. Ja sit toi Rownick, niin voi olla samoilla statseilla kuin mitä se oli NHL 14. Miksei? Odotamme Legacyn kokoonpanotiedoston avaamista. Mut noi uudet kulta- ja hopeapelaajat, niin niitten statsit kyllä pystyy kattoo täältä muutenkin, koska niitä ei ole piilotettu missään, kun ne sisältöpäivitykset tuli nyt viimeisimmän kokoonpanotiedoston yhteydessä, niin ne statsit on myös sitten, mitä ne on nyt on tuolla huti ulkopuolella viimeisimmässä nettitiedostossa. Jotenka tän viikon aikana tuli semmosia pelaajia tänne Totviin, nyt siis tänne Totviin, ja siinähän on vain osa kaikista mitä pelaajista, mitä tuli, mutta täällä on Henrik Zetterberg, Ryan Getzlaff, Brad Marchand, Brad Connolly, Milan Lucic, sentteri, joo, Chris Kreider, Ben Smith, Yujhar Kaira, Mike Sislow, Matthew Joseph, Duck Hunt, no ei ollut, se oli Shryden Hunt, Kevin Labange, puolustuksessa Vic, Dustin Bufflin, Jake Muzzin, Andrew Nielsen, Brandon Montour, onko tuo ranskalainen nimi, Montour, no sit se, en mä tiedä, mutta sitten on Henrik Lundqvist ja Zach Fucali. Fucali on ainoa pronssimaalivahti, jonka statsa oli muokattu huttiin, mutta mitäs dioja otetaan ekana? Mulla on 5 pelaajadiaa täällä teille. Pitäisikö siinä olla tarpeeksi? No kyllä siitä yhden videon saa kasaan. Ja sitten vielä jälkihöpinät on nyt ihan eri luokkaa sitten, muistakaapas. Tulen puhumaan vanhojen tansseista, mitkä olivat tässä. Mä nyt nauhoitan tätä videota. 17.44. Tässä on tää flashback-dia, joo. Otetaan tästä Ray Emery maalivahti. Ja Junno flashbackit, niille ei tee mitään. Legendoista ei ole mitään varmoja tietoja. Mä nyt laitoin tuohon sulkuihin, mitä Rownickilla on NHL 14. Ja Curtis Josephin voisi katsoa NHL 10, mutta muistaakseni niin silloin oli todella heikot statsit silloin. Ja Josephhan ei mikään pitkä maalivahti ole. Ja Clarkkin aika lyhyt, ja eikä silloin edes nopeus. Ei mulla on mitään kommentoitavaa niistä. Otetaan sitten nuo erikoiskorttiversiot tähän paikkaan, eli merkkipaalut ja ottelun tähtipelaajakortit. Nämä on päivitetty jo Hut Plazaan, niin kuin tää koko viikon joukkuekin, mutta ei siis noita normikortteja vielä niiden pelaajakuvien laittelusta. No siis, niin no, ne statsit yleisesti, mutta niitä nyt ei ole siellä vielä, mutta tässä on Louis Eriksson, Giunta, Kane, Sharp, Datsyk, Richards, Luongo, Kostis, Beher, Fowler, Ekman, Larsson, Kiit ja Eberle. Ne näkyy tommoset pisteet. Niin, mä voisin tästäkin selitellä ties
Toi Keini-versio oli sama kuin se ASG-versio, eli nyt EA tajusi, että kannattaako Keinistä nyt enää pistää uusia kortteja, kun sillä on jo laukominen ja kädet on 99 siis. Niinpä niin, mutta Duncan Keith jatkaa nousuaan. Aika kova pakki, monta Movember-päivitystä. Siellä on 3% unelmajoukkueen tasolla vielä Pavel Datsjuukki. Kuudessa oli Bergman Larsson pakki. Vielä kympissä siellä Ghostisberg, muuten silloin 80 kunto, mutta kyllä siitä varmaan hyvän saa, jos Klingbergin kanssa peluuttaa. Sitten siellä on 13 Eriksson, se on ihan huono, Sharp on ihan käytettävä, Movember saatto tulla nyt sitten vihdoinkin arvoa sillekin. Richardson, onko on maalivahti, no ei hän, höhö. Fowler 16% ja Eberle niinku hikisee hyvä, niin sanotaan, että hyvä. Sitten tää viikon joukkue, täältä pääsi yhteensä 10 pelaajaa pisteelle. Ja näistä 10 yhteensä 8 on jopa niin kuin HUTin tasolla hyviä. Eli 8 hyvän pelaajan tiimi tässä näin. Parhaana unelmajoukkueen tasoiset Ryan Getzlaf ja Roman, ei kun Victor Hedman, Josi oli vasta 6%, kolmanneksi parhaana. 7. Henrik Zetterberg, siinä olikin ne ultimaaliset tähtiäjät. 12. Mazin, 13. Chris Kreider, yhteensä 6 Movember-päivitystä. Sitten siellä on 21 ja 28% Brebon Shand ja Dustin Bufflin. Muut jäi sitten ulkopuolelle. Tuota kun katsoo noita HUTin ulkopuolisia, no ei siellä mitään ihmeellistä ole. Siellä on Mike Sislo parhaimpana, vaan 80 kokonaisuus. Brett Connolly oli niin huono, että se ei päässyt edes pisteelle. Ja sitten noin mitä ei päässyt prosenteille, no oli siis tuo Ben Smith, sillä on 95 kurinalaisuus. Se oli sillä semmonen ominaisuus. Ja sitten Milan Lucic. Koska Lucic, siis se on... Ei oo kauhean hyvä harhauttaminen, ei oo kauhean hyvä nopeus ja... Ei oo itse asiassa mikään ihmeellinen puolustustiedos, koska kattoo tota niin massasta muuten paitsi taklaaminen. Jyrille tietysti käyttökelpoinen pelaaja siinä itsessään. Näähän on nää pisteet enemmän mun pelityylille tehtyä. Tai sitten myöskin pyyntimiehet tulivat siinä osallisena, niin en mä nyt lähde tähän sen enempää, tänne on selittänyt niin monta kertaa aikaisemmin. Mutta sitten, otetaan nämä uudet kultakortit tähän näin. Siinä näkyy GR, eli joo, ne on kaikki kultarareja, mutta sitten siellä on toi Huthearin ID, jos te haluatte käydä katsoa niiden nämä statsit. HUTissa, niin klikkaatte vaan jotain HUTHEADin pelaajaa ja sit se näyttää, klikkaatte sinne ton ID:n sinne sen pelaajanumeron paikalle, niin näette sen pelaajan sieltä. Koska nää tulee HUTPLAZAan sitten ajallaan kylläkin, mutta ei sieltä HUTHEADissa mitään muuta kyllä näe, että se on kyllä sinällänsä aika vajavainen. Kokonaisuudet löytyy HUTissa, nimi, HUTin ulkopuolinen kokonaisuus ja joukkue, se kokoelma joukkue, mihin ne päivitettiin. Voisi tuohon, jos tuosta menisi vielä vähän oikein, niin sieltä löytyisi pelipaikka. Ja ainoa näistä kaikista uusista päivitetyistä pelaajista, jotka niinku pääsis pisteelle, niin olisi toi Christian Ehrhoff. Sanotaan, Ehrhoff on paras, ketä näistä tästä tänne päivitettiin. Ei senkään pisteet olisi kuin 4-3-1. Jotenka ei siinä mitään häppästä ole. Eli täällä on Frank Vatrano Bostoniin, Linus Ulmark Buffaloon, Karolainaan kolmea ja Slavin Pesh Digiseppe. Sitten Chicago Rosival, Colorado norjalainen. Dallasiin pari ruotsalaista, niin kuin myös Edmontoniin, mutta yksi vain. Losiin Enhoff, Mers, Montreali, Daniel Carr. Mareksit, Litski, Islandersiin, tommonen venäläinen Philadelphia, kuin myös Tampaan, ja Connor Hellebuyck ja Andrew Cobb, Winnipegiin. Sitten tässä on tää toinen sivullinen OP-pelaaja. Täällä huomattiin, että Brandon Montour tuli vasta HUTiin tällä viikolla, sitten tuli heti Totvi-kortti. Täällä on myöskin nämä joukkueet, eli se Derek Ryan, Mike Riley, Kevin Fiala, merkitty tsekkiläiseksi tässä pelissä, eli ei voitu vaan laittaa sitä Sveitsiä sinne, koska pakko oli kirjata se synnyinpaikka sitten nähtävästi sen oikean maajoukkueen edustuskansalaisuuden sijasta. Sitten oli just se Montour, Nikolai Goldobi San Jose, se oli kyllä kumma juttu, mutta sen takia, koska se ei alun perin HUTissa ollut, niin oli se, että se siirtyi kesäkaudella Euroopasta Pohjois-Amerikkaan, ja kun niin käy, niin silloin harvemmin löytyy niitä pelaaja HUTissa, siis jos ne siirtyy semmoisesta joukkueesta, joka on HUTissa. Esimerkiksi Kontiola löytyi, ja Komarov löytyi HUTista, vaikka ne siirtyi Euroopasta
tuonne Torontoon silloin NHL 15 just sen takia, koska ne oli ollut KHL:ssä eikä jossain muussa liigassa, joka oli ollut siinä pelissä aikaisemmin. Sitten siellä on ruotsalainen Kylington, Lindellin Esa, lisää ruotsalaisia Nylander, tsekkiläinen Dominic Simon, Connor Sherry samassa joukkueessa ja Aston Matthews ainoa Pohjois-Amerikan ulkopuolelta. Totta kai pitää niitä saada draftikortteja aikaa sitten kesällä. Eli Aston Matthews, mä en edes tiedä se hintaa. Kun se tuli, niin se hinta oli yli 100 tonnia. Jollain HP-pelaa nyt se on kyllä varmaan laskenut jo aikas paljon. Samat kokonaisuudet siinä ja Hutin ulkopuolella myös 7-7 siellä parhaimpana Aston Matthews sekä Hut-kokonaisuudessa kuin muutenkin. Aika monella näillä statsit ei oikein vastaa sitä, mitä ne on Hutin ulkopuolella niissä Hut-korteissa. Paitsi Matthews, sillä ne itse asiassa täsmää. Elikkä siinä on yksi perustelu lisää sille, että miksi ne on, mitä siellä Hutin ulkopuolella näkyy, on myös niillä pelaajilla, koska joillakin ne täsmää täydellisesti, kuten Matthewsilla. Nyt voisi tämän loppuajan tästä käyttää ihan siihen, että ennen kuin mä menen mun omiin höpinöihin, niin voisin mennä Hutin ulkopuolelle ja näyttää noiden uusien kulta- tai HP-korttien statseja sieltä. Vaihdetaan ensi kuitenkin aktiivinen kokoonpano. Kokoonpano numero 15, no niin tätä saatte hetken tauon jälkeen nähdä, että miltä täällä kokoonpanossa näyttää, eli kolmonen legendakokoonpano, tässä on näitä päivitettyjä, tää oli se tulokkaiden kokoonpano, ja tää on nyt tää uusi, siis tää oli se mihin Aikel ja Panarin esimerkiksi tuli, ja tää on nyt tää uusi, ja tää on erikoiskorttiversiolle toi kakkonen. Näyttää näitä uusia pelaajakuviikin näille, oottehan niitä Hutista voinut nähdä, mutta itse asiassa Vatrano, niin se on nyt AHL tässä kokoonpano päivityksessä. Ulmar kuitenkin pitäisi, no sekin on farmissa. Jaahas, hyviä nämä päivitykset kyllä kaiken kaikkiaan, kun ne pelaa mitä siellä pitäisi olla, niin onkin farmissa. Siinä on Jakob Slavin. Muista, kattokaa, se on Hutin ulkopuolella kahdella seellä. Se mitä Flopfish kirjoitti siihen sen twiittiin, siinä oli vaan yksi. Tommoset. Nämä on kyllä itse asiassa näyttää hyvin paljon semmosilta Shane Malloyn tekemiltä nämä statsit, kun katsoo tuota tasapainoa, että ne on niin simppelit. 81 kaikki kädet. 80 luistelussa melkein joka paikassa. Martinsen kuuluu siihen samaan luokkaan kuin Esa Lindell ja Nikolai Goldomin, eli SM-liigasta suoraan tuonne Pohjois-Amerikkaan, paitsi että tämä nyt tuli Saksan liigasta, mutta tälle ei edes päivitetty pelaajakuvaa. Se on sama kuin mitä se oli viime vuonnakin. Johnny Oduyalle sen sijaan kyllä päivitettiin tämä pelaajakuva. Tää oli jossain piilotettuna, mutta sitten toi tänne uudestaan. Nopeus on kyllä vähentynyt vuosien varrella. Onhan ikää jo 34. Niin olihan täällä tuo Jan Markkikin. Itse asiassa näyttää se olevan kyllä vasemmassa laidassa. Ja nyt pitäisi olla ruotsalaismaalivahti ihan siellä kokoonpanossa. A. Nilsson. Sen jälkeen pompataan sinne Los Angelesiin ja huomataan Christian Ehrhoffillakin uusi päivitetty pelaajakuva. 7-6, siinäpäs vasta kasvot. Eli hirveä kasa pelaajia, mitä pitäisi muistaa, mitä sieltä farmistakin vielä pitäisi katsoa sitten. Täällä on Zidlitski, ei vaihdettu pelaajakuvaa. Ei löytynyt kuitenkaan vapaista pelaajista. Mutta nyt sekin uusi paras pakki, niin kuin Hut-kokonaisuuden, ja jos mitataan harvinaisuus- tai epäharvinaisuusasteikolla, niin sekin paras pakki koko Hutissa peruskorteista. Medvedev tuli. Nää statsit, onks nää oikeesti Malloyta? Nää vois olla ihan hyvin jostain NHL 09 vielä. Sillähän oli se vanha kuva NHL 09. Nyt sillä vaan päivitettiin tuo uusi Philadelphian kuva. Itse asiassa tuolle Lindeli Esallekin niin laitettiin nyt uusi kuva tuolta NHL AHL akseliston puolelta, vaikka sillä oli se Porin Assien kuva vielä tuossa edellisessä kokoonpanopäivityksessä. Tai no jossain kokoonpanopäivityksessä oli Vasilevski. Vihdoinkin Tampala on nyt kaksi maalivahtia, jos teki sen kokoelmajoukkuetta. Lisää maalivahteja. Täällä oli Hellebuyck 82. Vasilevski ja Hellebuyck molemmat 84 Hutissa. Vaikka niihin itse asiassa muokattiin. Niitä itse asiassa korotettiin jopa Huttiin. Jos te katsotte Hellebuyckin Huttissa, siis silloin 86 tuota noin niin kaksi Huttistätsiä. Vaikka täällä yksikään statsi ei mene yli 85. Koppitasolla, en muista mikä se oli, mutta se on tuossa. Nyt on ilme. Miten noin hidas, vaikka noin lyhyt. 80 kaikki käsissä. Kyllä on panostettu. Shane Malloyn aika riitti niin sanotusti hilkulla.
Mut sit sinä AHL, mä nyt katon tän taulukon mukaisesti, että ketkä kaikki nyt täällä AHL:ssä niinku lähtökohtaisesti pitäisi olla niissä joukkueissa, mitä mä tiedän, että ne on. Koska niin, Derek Ryan on 69, nyt näyttää kyllä aika heikolta. Mike Riley on Iowassa, se on pakki, ja sen statsit vastaa myös huttikorttia. Eli se on 81 hutis, mutta 76 vaan täällä, koska niin se menee, jos niitä pelaajia ei muokata. Eikö täällä on nyt kyllä Montour, pakko olla Montour. No niin, tää on se tää on sen viikon joukkueen Montouri, koska mä kävin muokkaa sille plus 2 kaikki, paitsi että ei tietystikään kuntopeli silmä tai aloitukset, mutta muuten. Eli muista vähän, että 2, niin sit se on se peruskortti. Goldobin. Täällä on kato 88 ketteryys, 87 harhauttaminen, 95 kurinalaisuus, skillijätkä. Kyllä jos sen tälleen alkaisi tekemään sitä, niin kyllä nuo ominaisuudet vastaa sitä, mitä ne onkin. 62 aggressiivisuus. Tappelutaito. Nyt on kyllä mun mielestä vähän liikaa. On vähän liikaa. Kylingtonillekaan ei ole mitään tehty kyllä pitkään aikaa. Tää Kylington, vaikka sille nyt laitettiin tuo pelaajakuva, niin sillä on käytännössä ihan samat statsit kuin jossain Ruotsin liigassa kauan sitten. Toi rajaus on kyllä ehkä vähän heikohkon oloinen, mutta silti 86 nopeus, 85 syöttäminen. Oi, 83 rannelaukaistarkkuus. Pitäisi tehdä tuolla kyllä AHL-tasolla pisteitä. Connor Sherry, ekaksi 72. Pieni ihminen. AHL-tasolla kuitenkin varmasti paljon pisteitä. Ja Dominic Simon vielä pikkasen parempi. Tuli nyt sitten Pohjois-Amerikkaan ja päivitettiin heti huttiin. Täällähän oli kaikennäköisiä ihme kansalaisuuksia, niin kuin just tuo Aaron Hoff ja Andreas Martinsen. Nopeasti sen Aston Matthewsin täältä Sveitsin liigasta. Siinä niin. On tossakin voisi tuo rajaus olla vähän parempi, mutta toi ei ole sentään mikään semmonen laiska rajaus, että yleensähän noi EA-tyypit vaan vetelee nuo kiharat kokonaan pois sieltä tai vastaavaa. Shane Malloyn mielestä kehittyvyys ei ole kuin eliitti keskitasoinen. Siinä on Lindell, 66, ei mitään tehty, aika brutaalia. Ja siinä on Fiala. Top 6 hyökkäys näyttää kehittyvyys. Frank Vatrano, Linus Ullmark, Michael Mersch. Ja se oli siinä. No niin, jos nyt sitten alkaisi höpöttelee omia. Mä en oikein tiedä, että mihin kaikkeen mä oon valtuutettu, mutta ehkä mä voin jotain kuvamateriaalia pistää niistä tansseista. 3 kertaa yleisölle piti vetää. Ensin vanhemmille ja sitten peruskoululle ja sitten omalle koululle. Ja kyllähän se kyllä aika rankka urakka niinku nyt tänään kello 10 aamulla peruskoululle ja kello 12 ja sitten uudestaan omalle koululle, niin kyllähän siinä sitten tulee kyllä jo aika rankkaa meininki kuin ilman taukoja yhteensä. Paljon niitä nyt olikaan? 12 tanssia, 11 niitä perus. Ne on niitä 2-3 minuuttia, ja sit se oma oli kyllä, se oli 7 minuuttia. Mä voin siitä pistää vaikka, no ainakin jonkun pienen biisikoosteet, mitä kaikkia siinä oli, mutta siis sattui siinä alkupuolella semmonen hauska juttu, että tuli semmonen tunne, että onko mulla faneja täällä kenties, kun siinä avaustanssin jälkeen, kun mentiin kikapon piiriin, niin muuten koko sali oli ihan hiljaa ja sit sieltä yläparvelt kuuluu jotain ysiluokkalaisen 0-0 siellä. Hyvä Remo! Sieltä. Niin olihan se sinällänsä erilainen juttu. En mä muille kuulu huudeltavan tuolta katsomasta silloin yhtään mitään. Mut ne on nyt sitten hoideltu. Ja niin on itse asiassa tää videokin tästä. Näkemiin tältä erää ja seuraaviin videoihin, joo. Mä tuun tässä vähentää videoiden julkaisutahtia, tai no siis niinku omaa tekotahtiakin, mitä tässä nyt oma kapasiteetti nyt alkaa pikkuhiljaa pikkasen kavenee, mutta 4 video viikossa. Se oli aikaisemmin 5. Itse asiassa no tietysti joulupyhien aikaa se oli 7-8, mutta näin tässä. Kesä tulee ja pikkuhiljaa totun jälkeenkin alkaa sitten tää NR16 hiljalleen hiljenemään ja mä voin vaikka kesällä tehdä pari vanha NRin täysistuntoa sitten taas teille. Tehdäänkö näin, mutta nyt tässä ei ole muuta kuin sitten nämä teambuildit ja sitten se tuleva uusi sarja, jihuu, mihin rahasummat on niin sanotusti kerätty, että siinä sitä rahaa tulee menemään. Mahdollisesti myös tulemaan, mutta olettaisiin, että enemmän menemään. Siitä sitten info tuossa
No, korkeintaan 1,5 viikon päästä. Näkemin tältä erää se oli siinä. Näin seinään kuin lopettaisi. Now watch me whip. Now watch me.